tilannut merte toisella puolella. Mitä tulee vihaa nähny mitä... Tässä on Elastinen, moi! Kaikki kovimmat biisit löydät nyt Digsterin Suomi Hip Hop -soittolistalta. Käy tsekkaamassa! Siksi ehkä suorana mä seisoo, jos ylettäs jalat maahan. Muille se on viikon loppu, meillä menee koko loppu viikko. Mä en oo pelleily ennen, miksi aloittaisin nyt? Meen oo ollut sama jo vuodesta 81. Tässä on pakko olla joku väärinkäsitys, jos se jokaisella on ilmassa, joka fucking käsi nyt.